No ja check. Ääni näyttäisi kuuluvan sinne, kun malttaa vaan puhua riittävän lujaa. Tuosta vielä. No, se on siinä. Moikka, eli 100 tilaajan spessu. Lupasin kertoa vähän lisää itsestäni ja tästä kanavasta. No, minä onkin aika nopeasti esitelty, eli Alexander Siikervi, tämmönen reilu 30 miehen alku Helsingistä. Ihan tavallinen maanantai-tyyppi. Takana ei ole mitään kovaa ja dramaattista nuoruutta Amerikan vuosineen, vaan ihan pikkuhiljaa kasvanut tässä vaan omaksi itsekseni. Ja mä luulen, että mä tuonkin paremmin tutuksi sitten tässä näiden videoiden saatossa pikkuhiljaa mielellään tämän luonto- ja retkeilyviitekehyksen sisällä. No mistä sitten lähti idea tälle kanavalle? Alun perin mun teki siis vaan mieli alkaa tuottaa semmosia niin kuin siistejä ja hauskoja luontoon ja retkeilyyn liittyviä videoita, ja sitä mun itse asiassa tekee yhäkin mieli tehdä. Tarkoitus olisi siis tarjota näillä videoilla niin huvia kuin hyötyä, mutta myös inspiraatiota, koska melkeinpä paras palaute, mitä voi saada, on se, että joku on innostunut jostain mun jutusta niin paljon, että on lähtenyt itse luontoon ja saanut siellä sitten elämyksiä ja kenties nauttinut muutenkin olostaan. Mutta mulla on myös pikkasen semmoista esiintymis- ja luomisvimmaa, jota tässä videoita käsikirjoittaessa, suunnitellessa, kuvatessa ja editoidessa pääsee hyvin toteuttamaan. Sen lisäksi mä katson hirveästi muiden eri retkeilytubettajien videoita, viihdyn niiden parissa tosi hyvin ja se näyttää mulle semmoista mielekkäältä ja mukavalta pelikentältä, minne olisi hauska päästä mukaan. No mun oma harrastuneisuus sitten. Mä harrastan kyllä tosi monipuolisesti luontoa, että pääasiassa mä oon nyt viime aikoina varsinkin katsellut noita lintuja, mutta mä mielellään myös vaellan ja kalastelen ja nyt uusimpana harrastuksena ehkä tää kuvaaminen. Lintuharrastus on siitä hyvä, että se sopii näihin kaikkiin ikään kuin sekundääriseksi toiminnaksi. Ja joskus kun on oppinut noita lintuja katsomaan, niin siitä on enää vähän vaikea peruuttaa. Mä tekisin mielelläni myöhemmin esimerkiksi semmosia vaellus- tai kalastuskärki edellä meneviä videoita, mutta tää kevät on nyt niin kovaa lintuaikaa, että valtaosa videoista on keskittynyt ja vielä seuraavatkin varmaan keskittyy näihin lintuihin, mutta myöhemmin sitten mieluusti myös jotain muuta. Niin ja mä tykkään myös tarkkailla tähtiä ja itse asiassa kaikki liikuntakin, mitä harrastan, niin on oikeastaan semmoista ulkoliikuntaa, että se on lenkkeilyä ja sitten noilla ulkoliikuntapaikoilla jumppailua. Se oikeastaan mulle ihan hyvin riittää. Tämä kaikki sisältö on tarkoitus tuottaa vain ja ainoastaan tänne YouTubeen. Mä en ole itse mikään kova niin sanotusti some-ihminen. Ja mä en käytä esimerkiksi IG:tä tai TikTokia. Mulla on kyllä semmoinen noin 10 vuotta vanha Facebook-sivu, minne mä oon joskus sitten laittanut tiedotuksia tai oikeastaan niin kuin kuulumisia sitten semmoisilta pidemmiltä vaelluksilta, missä on ollut, tai sitten mä oon tiedottanut siellä esimerkiksi tulevista opastuksista, koska olen siis erä- ja luonto-opas koulutukseltani, valmistunut aikoinaan Kiljavan opistolta, ja nyt itse asiassa opiskelen myös nimittäin Laajasalossa mediataitoja. Minä halusin näytellä ja häntä, hei. hyvin on viihtynyt koulussa. Muita koulutuksia ei oikeastaan sitten lukion lisäksi ole, jonka kävin siis Helsingin Rudolf Steiner koulussa. Lämmöllä sitäkin aikaa muistelen. Ja en nyt halua sanoa ehdotonta eitä millekään muulle somen tekemiselle, jos tämä videoiden tekeminen rupeaa menee jossain vaiheessa vakavemmaksi, niin sittenhän voi olla ihan hyödyllistä ottaa joku muu somealusta tähän mukaan. Mutta tästä YouTubesta kaikki saa nyt lähteä kyllä liikkeelle. Eikä mulla ole mitään siis somen maltillista käyttöä vastaan. Ihan kiva paikkahan se somekin on. Mutta edelleen, niin kuin mä sillä ekalla videolla sanoin, niin mulla on tässä pelissä nyt pitkäjänteisyys, koska helposti innostuvaa, helposti kyllästyvää sorttia, niin tulee aloitettua kaikenlaista ja sitten kun löytyy jotain uutta mielenkiinnostavampaa, niin kaikki aina jää. Mutta niin kuin sanottu, että nyt kun mä käyn ihan koulua, jossa opiskelen näitä taitoja, sen lisäksi mä oon hankkinut aika isolla rahalla erilaista kalustoa, niin olisi vähän harmi, jos nämä kaikki koulussa opitut taidot menis hukkaan ja kaikki kamppeet jäisi tänne pölyntymään. Ja nyt mä koitan löytää jonkun semmoisen mukavan tavan tehdä näitä videoita, jotta mä pystyisin tekemään niitä niin kuin hyvällä mielellä ja säännöllisesti. Tarkoitus ei vielä ole
näillä alkaa tienaamaan. Raha olisi ehkä vähän kierromotivaattori tässä kohtaa. Mutta sanotaan, että sekin voi ehkä jossain vaiheessa tulla kuuloon, jos näistä tulee mun ja teidän katsojien välille semmoinen mukava juttu, niin silloin se on oikeastaan vähän niin kuin win-win diili, että mä rupean satsaamaan tähän enemmän resursseja ja katsojalle se on melko kivuton tapa esimerkiksi klikkailla mainoksia tuosta pois tieltä. Mutta sen aikaa ei ole ollenkaan vielä, ei ole tämän vuoden puolellakaan. Mutta katsotaan tulevaisuudessa. Ja luonnollisestihan tätä kanavaa voi alkaa nyt jo tilaamaan, jos tämä sisältö vaikuttaa kiinnostavalta. Toki tässä kohtaa sisältöä, ainakin mun silmään osuu se, että kaikki on vähän niin kuin just opittu ja melko lailla alkuvaiheessa, mutta sekin voi olla yksi syy alkaa tilaamaan tätä kanavaa ja seuraamaan sitä, miten meikäläinen tässä sisällön tuottajana kehittyy. Mulla on tuossa editorissa nyt lähes valmiina pari uutta videoita, joissa mä yhdistelin mun opas- ja mediataitoja ja mä vein muutamia kaupunkikanavan toimittajia linturetkelle. Tässä kohtaa voin paljastaa sen verran, että ainakin niiden kuvaaminen oli erinomaisen hauskaa. Ne tulee tänne YouTubeen ihan lähiaikoina. Mutta nyt kiitos taas mielenkiinnosta ja laittakaa kanavaa tilaukseen ja tehän voitte vaikka kirjoittaa tuohon kommenttikenttään, kertokaa vaikka, että joko on kevättä rinnassa. Mulla ei ole niin paljon yhteydenottoja vielä tullut, eikä kommentteja, ettenkö mä olisi ehtinyt tietääkseni niihin kaikkiin vastaamaan ja niin meinaan nytkin tehdä. Mutta näillä pitkillä puheilla mun puolesta nyt ensi kertaan. Kiitos mielenkiinnosta. Näkemiin.